No, nyt tuosta on poistettu, joko viime tai edellisessä vuonna koskaan sitten tehty niitä Suolijärven hirveä turvalleen menomäki, että oikein ällistyy. Tehty valossa, reitti puut kaareltu reunoilta ja tässä ei ole minkäänlaista vaaraa lentää turvalleen. Eli tuossa on Särkijärvi ton mettän takana ja tästä kun jatkaa tuonne oikealle puolelle tuonne päin, niin mennään taas kohti Suolijärveä. Jotain hyvää on täällä Tampereen kaupungin ladullakin osattu tehdä. Ei tarvitse olla kuin kamikatsa. Eurovaaliehdokas Seppo Lehto jatkaa taivallusta 10. päivä maaliskuuta. Se on moro.